No mulla oli tälle vuodelle tavoitteena 7000, mutta se oli vielä vähän vaikea näkö. Mä päätin, että mä juoksin 7000, niin oli vielä ajatus se, että olisi ollut 24 MM-kisat. Mahtavaa! Mutta sitten kun ne peruutti ne kisat, niin sen jälkeen kun on keskittynyt sataselle enemmän, niin eri paitaa mukaan. Hyvä Anselmi. Täytyyks kysyä sulta niinku jotain, vai onko sulla jotain juttua? Meneekö tää nettiin? Mä voin laittaa tän nettiin. Onks tää ruotsin kieltä? Ryhty. Mieti halu. Ei oo. Mä en tiedä, jos on 6-1 tai joku. Ei oo, kun nyt on. Anna kaljaa saatana. Ai saakeli. Mä en oo vielä hakenut tota, mut ei niinku pyden. Me vedettiin Anttalaisen kanssa 3-6 ja vittu sitten mä... Nyt pääsee alle 4-30, niin sit mennään. Menikkö? Kyllä. Mahtavaa, paljon. 4-2-7. Kaikki on melkein kaikki on parantanut. Vaari ei jaksanut tänään. Niin sä olet ainut hyvä joka. Joo, mä olin Vaari. En aina ikinä voi luvata.